Talo ei lähde sinne syöttämään. Vakistossa Krister Savosella on tilaa, mutta Salo ampuu itse. Salo, Lamminen ampuu ja ampuu pallon verkon perukoille. Pallon kyllä pystyy, eikä saa Kohonen häneltä palloa. Nyt pelaa taitavasti pallo Holmgrenille, joka viimeistelee. Katsoo siihen maalin eteen, Lammista ei ole syöttö tilaa. Savonen ampuu ja ampuu pallon maaliin. Sonin laukaukseen. Talvitie pelaa huolimattomasti, Wilhelmsson uudestaan pallossa. Nyt Rud ampuu ja pallo menee maaliin. Tämän, joka menee pallon taakse tyypillisesti, Niko Salo. Niin tapahtuu myös nyt. Salo. Ja kaunis maali. Krister Savonen näyttää taituruutta. Niko Salo. Siihen maalin eteen Eriksson ja Krister Savonen on vahvin. Ja sitten taitaa pyöräyttää siinä Eriksson kyllä vanhanaikaisen. Otettua palloa itselleen. Joka sen lopulta vie Juhansson. Nyt on paikka ja sieltä tulee. Tulee kohtelun ratkaisu maaliin.